Aha, tulitte tekemään sitä remonttia. No niinhän sitä eilen baarissa sovittiin. Päivä. Ei päivää, vaan palkkaennakko. Saiskos kuitin? Et saa kuittia. Jahas. Pieni pintaremontti ainoastaan. Joo, helppo nakki, 3 tuntia. Mainiota. Minä käyn sillä aikaa mummolassa. No niin. Ei kerpele. No niin, täällä ollaankin ihan loppusuoralla. Soitatko meille pizzaa? Soitan apua. Jaa. Minä tästä vielä loppusilauksen tuosta. Olisi varmaan heti pitänyt tilata ammattimiehet. No niin, ruvetaanko töihin? Pemirak hoitaa homman.